Ja oikein paljon tervetuloa tänne Kanivaraanin kanavalle, koska munat tossa Paulin pelivideoiden kanavalla on maisteltu. Ja jos oikeasti on sellainen tilanne, että joku ei ole tilannut Paulin pelivideoiden kanavaa eikä nähnyt tätä videoa vielä ja silti katsoo tätä mun videota, niin menkää ihmeessä Paulin pelivideoiden videolle kuin kanavalle katsomaan tämä mahtava pääsiäismunien maisteluvideo. Jos mietitte pääsiäiseksi tekemistä, niin sieltä löytyy sitten, että mikä pääsiäismuna kannattaa ostaa piilotettavaksi sitten pääsiäisen kunniaksi, kun työväki juhlii. Okei, tämä vitsi alkaa käydä vanhaksi. Ja nyt yritetään selvittää sitten niille, ketkä vihaa näitä pääsiäismunia ja haluaa siirtyä pupuvaiheeseen, se, että mikä pääsiäispupu kannattaa ostaa. Tarvitsee, ei vain kannata, vaan ihminen tarvitsee oman pääsiäispupun. Ja meillä on täällä tosiaan Paulin pelivideoiden studio käytössä, joten täältä löytyy myös kakkoskamera. Kakkoskamera! Jonka avulla me saadaan sitten näytettyä teille läheltä, miltä nämä näyttää. Ja käydään suoraan tästä näköjään, lähti korvat jo pois yhdeltä jenikseltä. Mutta lähdetään suoraan kimppuun ja aloitetaan tämmöisellä tikkarilla, joka on tämmönen, pääsiäispuputikkari. Sä voit varmaan avata sen sitä. Joo, mä voin sitten avata sen tosiaan. Mä en tiedä. Leivistä. Tässä on tämmönen leivistä. Vanhana leivän syöjänä, niin tämähän on ihan tuttu keissi. No se korvat on erikseen nyt. Tää on myös pääsiäismyyrä. Jos tykkää enemmän toisista eläimistä, niin pääsiäismyyränä menee ihan hyvin. Tätä voi varmaan maisia tästä korvasta, niin Yritetään se ehyenä vielä. Niin, totta, laitetaan se takaisin se pussiin, niin se pysyy hyvänä, että voit se kotona lutkuttaa sitä. Tähän tarvii kaksi miestä tähän pääsiäismyyrän laittamista takaisin pussiin. Se on vähintään kahden miehen projekti, kun sitä rupeaa laittamaan. Mä katkaisen tämän. Noniin. Hyvä. Se on tosiaan joku tikkari, voiko se... Niin, onko tätä laitettu imeskeltäväksi se on? Ei tää ihan pehmoossa suklaata kuitenkin. Hyvää. Tää on ihan hyvä. Oliko tää joku merkkinen? Pupu, maitosuklaatikkari. Mun lemppari merkki. Joo. Ihan hyvä. Ihan hyvä, en ole tällaista maistanut, mutta tästä tulee mieleen semmonen, mitä laitetaan kuumaa maitoa ja... Totta. Sitten se on joku kaakaasysteemi. Joku kaakaasi, tuloa. Ja sitten siirrytään seuraavaksi noloimman näköiseen. Eli tälle mä kaupassa nauroin röhönaurua useamman minuutin sillä. Tää on niinku tällainen, että on pupu ollut pakko laittaa tähän, mutta ei oo pystytty muotoilemaan suklaata. Ei ole varaa suklaamuottia tai sitten tätä suklaasta, vaan laitetaan se kuvana se pupu siihen. Niin. Ihan hyvä se varmaan, avaanko se. Juu, ja siinä on tosiaan... Sehän vaan tulee se... se meni. Sehän vaan tulee se muna täältä. Kyllä. Ja siinä onkin munan sisällä munia. Ja itse asiassa nämä on yksi ja mun lempipääsiäistä herkuista nämä pienet suklaamunat, jossa on yleensä jotain pehmeämpää ja toffee. Mitä siellä on sisällä jotain toista suklaata, en tiedä mitä siellä on. Hemmetin teippi, vai onko? On. Askarteluteipillä laitettu kiinni jossakin tehtaassa Bangkokissa. Ja mä olin huolissa, että mulla oli pitkä... mä olin huolissa, että mä olin meidän perheen pitkä kyntinen. Siinä on sulla, mä otan tuon toisen. Okei, kokeillaan. Mersun väristä. Mersun värinen. Mä ei voi... Onko se oudompaa, ettei pysty sanoa pääsiäismunaa vai? Se oli ontto. Mä petyin. En mä tiedä, että olisi ontto. Ei hyvä. Ei olekaan hyvä. Tosi outoa. Joo. Seuraava kiitos. Ei hyvä. Sitten mä en tiedä, kumpi molemmat on merkkejä. Mutta ehkä linttiä pitäisin kuitenkin suklaamerkkinä arvokkaampana, yeah. Mutta... Ottaas tämmönen Kinder-pupu täältä. No, se on varmaan ihan kiva kuitenkin. Niin se ei pitää yllätyksiä, täällä on ihan Kinder on kyseessä. Katsotaan sen nopeasti tälleen, etenkin näet, mitä näyttää Kinderin pupu. Sä et ole vielä nähnyt jostakin syystä, en tiedä mitä te olette tehnyt koko elämänne, mutta... Mä en ole kyllä ikinä maistanut Kinder-pupua, mutta... En mäkään välttämättä. Toivotaan, että tää on samaa suklaata, muuten on pettymys kyseessä. Se olisi ihan kiva, jos se olisi. Onhan se samaa suklaata. On se. Tai mä toisen puoliskan tässä näen. Sama on. Kinder suklaa kyllä suklaa, mun parasta suklaata, että se ei kauhean väärää voi mennä. Ihan ok. On joo. Kinder suklaata, on se hyvä. Näitä tuli syötyä tosiaan noita Kinder munia, se 24 kappaletta, että hieman ehkä... Niin, Kinder... se on 3 videoa vai 4 videoa sitten. Niin. Siinä tuli maisteltua. Ja seuraavaksi siirrytään tähän linttiin, joka on aika suosittu suklaamerkki. Näitä ainakin myydään
Porvari hinnalla. Belgiassa varmasti saa. Juu. Ja aika tyyriä se hintaan ainakin paikallisesta kaupasta tätä kyseistä suklaamerkkiä saa. Se ei kyllä halvalla saa mistään. Kalliin makusta. Meinaatko? Meitä ajattelin just sitä, että... Hyvin kalliin makusta suklaa. On pupukuoreja mennyt vähän liikaa rahaa. Kultainen pupu. No oikein hyvä. Mm. Kallista. No siis jos lähtee vertaan noihin äskeisiin suklaamuniin. Ja sitten tota noin enemmän kuin siirrytään isompiin noihin suklaasysteemeihin, niin täältä löytyy tämmöinen toinen puputikkari, joka sai aiheuttaa myös melkoiset huutonaurut, varsinkin tämän takia, koska tässä on toinen silmä jostain syystä hypännyt irti tältä. Vähän heilahtanut. Tältä kaniinilta, mutta ei muuta kuin avaten. Avo, minäkö sen avaa? Tuossa on oikein tämmöinen kiva juhlallinen solmu. Solmukessa näin, että oho. Hyvät joku tän, se olisi jäänyt varmaan hyllyyn, tiedätkö sitä, jos kukaan ostaa. Joo. Tai kukaan, niin totta kai siellä hyllyssä, että kukaan ostaa, mutta jos me emme tekisi sitä hyvää videota, niin laadukasta sisältöä tuottaisi. Niin... Mutta musta tuntuu, tota noin, että ei ihan hirveän monta tuosta kanitikkaria ollut siitä lähtenyt pois. Ei sitä hirveästi paremman näköisiäkään ollut lähtenyt. Että... Voi olla, että pääsiäinen ei ole vielä ihan täysin tullut, kun siihen on viikko vielä aikaa. Jep, se voi olla kanssa. Yksi. Lähteekö se silmä sieltä lentohon heti? Tämä on oikein pehmiä. Meidänkö, että voisi syöttää näyttää siltä? Näyttää siltä, että se on tota noin... Tämä on pehmiä, ei tämä ole mitään suklaata nähdä nykyään. Mitä vahtokaa? Älä nevi sen jalka! Ai saa! Ai. Onko se hyvää? Päättää, että mä haluan sitä maistaa. Valitettavasti. Valitettavasti. Tämä on ennäköistä vahtokarkkeessa on päällä jotain... sokerihippusia. Joo, ihan hyvä varmasti tykkää. Joo. Ja sitten tota noin eteenpäin. Ja moni varmaan tietää tämmöisen suklaamerkin myös kuin Ferrero Rocher. Itselle tuttu. Näitä on joskus kalliimpia konvehtirasioita jouluna joku hullu ostella. Joo, oikein. Ei sitä kyllä ihan kukaan ihan tota tavallisella palkkatyöllä en osta sitä konvehtirasiaa, mistä tuommoista suklaata on. Mutta tota... Tää on just tämmönen varmaan semännän haluaa yllättää pääsiäisenä ja haluaa pikkuisen paremman kuin perinteisen kinterimunan. Kyllähän se yllättyy, että niin paljon rahaa voi suklaaseen käyttää. Oho, siinä on oikein komia toi röyhiä pinta. Se on sitä pähänikkäsuklaasalaa, mitä toi on. Tästä olisi kuka vaan emäntä onnellinen tämmösen saisi. Jos tietää, mitä toi... Ferrero Rocher maistuu, niin siltähän, tältähän tää maistuu. Oikein hyvä. Tää on justiin sitä... Laadukasta. Justiin sitä, mitä myyntihin. Ei yllätä. Meitä ei huijattu. Ei mitään muuta kuin seuraavaa kinderiä. Tota, samanlainen, isompaa. Se on jollain kyllä kans. Se on muuten, mutta tätä pupuakin on isompana, että... Niin se on totta, sama pupu. Mutta tota noin, isompi kinder, mitä aikaisemmin tuossa tämmöistä jänistä jo haukkailtiinkin. Hyvä biisi muuten, mutta tota, ei siitä sen. Kokeillaan sit saada auki tätä. Mutta avaamiseen menee yksi ikä ja terveys. Niin se on kyllä. Hyvä, että on pakattu hyvin, niin kukaan aikaan maistelle kaupassa pupun korvaa. Juu. No, millä se kinder nyt sitten tänään maistuu? Oho. Kyllä se kinderisuklaata edelleen on. Ei nuo reseptiä muuttanut tässä niin kuin näiden kahden tuotannon. Niin paras juttu on, että täältä löytyy vielä yksi kinderi. Onko se oikeasti? Siinä on se muna mukana, eikö? Se jännittää, että onko siellä oikeasti yllätys. No koivi, ja siellä on. Seuraavaksi jatketaan Lindt Gold Bunnylla. Tämäkin on. Toi, hei, hyvä tilikello. Perheen kissalle. Ja jos unohtaa asioita, niin tää käy myös muistutus semmoisesta rannekkeesta vaikka. Jep. Se ei muuta. Mutta tota, ei muuta kuin avaten lintti jänistä. Jänttilinistä. On sillä tiukka kuori. On sillä, mutta se on hyvä merkki kanssa, että se on sitten pakattu. Melkein vasarahakia tuolta. Helvetti, miksi sä oot periksi tuolta? Oho. Oli se kuitenkin niinku onttu, se mua vähän pelotti, että... Onko tosta noin palasen?
Okei, hyvä. Syö vahingossa tämän. Leipää sulki jo. Oikein hyvä. On hyvä. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Joo. Joo. Seuraava yllä. Mitähän se maistuu? Mitähän se maistuu? Enpä tiedä. Mulla oli kyllä niinku, mä mietin tätä noin pääsiäismunien kun pupujen maisteluvideo, että niitä on monta erilaista, että ihan omasta mielenkiinnosta, mutta nyt kun tätä kolmatta kinderpupua tässä syödään, niin... Vähän erinäköistä, mutta... Ai niin, täällä oli ehkä se oikea kindermunakin vielä. Siellä on oikea. Siellä näkyy se yllätys, näkyy täältä sisältä. Kun katsotaan, mä aloittaa kakkoskalasta näkyviin se yllätys. Siellä näkyy. Maistetaanpas nyt, mitä kinderi maistuu tänään. Täällä voidaan katsoa. Hyvä. Tämän. Niin tää on ihan tälleen. En tiedä, miksi mä odotin, että siellä on semmonen... Niin muna. Semmonen munan muoto, toinen tommonen. Suklaakerros, varmaan aika vaikea toteuttaa semmoista. Joo, niin... semmoista ei nykytekniikka varsinkaan. Ei se. Ei riitä. Mut kinderyötöksiä ei olekaan avattu, että... Jep. Sulla ei ollut muuten tavallista kindermunaa tossa. Ei ollut, mulla vaan toi iso. Mä ajattelin, että tässä... Niin tässähän nyt satan periaatteessa niinku sekin nähtyä, että... Kun ei tullut 24 avattua silloin. Jep, siellä ei tiedetä vielä, millaisia yllätyksiä niissä on. Täällä on laiskiainen. Onko? Oho, näköjään. Puussa. Tää on näköjään juuri itäänkään laiskiainen. Onko tää laiskiainen? Ei se ole laiskiainen. Täyttää jotakin pandata mieluummin, kun otan laiskiasta. En mähän varmaan. Onko se osa? Tää liian iso toi onkaan laiskiaks mun mielestä. Nekin halaa tätä puuta. Niin, puun halaaja. Sieltä löytyy sitten. Nää on liiketoiminnalle monasti ollut kyllä. No niin, sehän on kovin näitäpä läheltä yleisöllä, niin ne tekee. On. Puun halaa ja laiskia. On tää kyllä... On tää karhu. En se on muuten karhukin. Se on joku sinikarhu. Se on heimulit siinä värien valinnassa. Kannattaa katsoa yksi video, se on radikaali heimulla. Ja sitten viimeisenä tässä alkaa suklaakiintiö pikkuhiljaa olla täynnä ja mulla on sulanutkin tuota suklaata tuohon näyttöön aikamoinen määrä. Näköjään on joo. Mutta avataas tämä. Tää oli toivottavasti kyyrein, sillä tää oli isoin. Joo, tää oli kallein. Tää on myös leivän sulkijalla kiinni. Se happee se myyjä siinä kassalla, kun se näkee, että joku oikeasti osti tuommoista. Mutta toivon, että itsekin pääsis maistaa, mutta kun ei ollut... Ei päätettävissä. Työajalla ei voi suklaapukua syödä. Se on asiakkaiden rahat on sen jälkeen tosi pahaneen syödä. Mitä? Siellä. Aina sykkä ottaa, se vähän sulatin. Miksi se menee rikki? Se on kova asia, kun on laadukkaan sukulaatin merkki. Mä haluan kysyä tästä. Oho, no nyt se lähti. No kiin. Oikein hyvää. Se on kiin tähän sukkaahan. Onko? Niin onkin. Viimekään, kun se ei hajunnut. Aivan umpisuklaata. Ei huono ollekaan. Jatko on ehdottomasti. Joo. Mikä oli paras näistä sun mielestä? Aha. Mä voisin sanoa, että tuo on aika hyvä kuitenkin. Se on tosi hyvä. Mä syönkö tämän kilon kiinteän könnille suklaata, niin mä kerron, että... Joo, ei mitään kiire. Yleisö. Tää leikkaamattava menee ulos. Joo. Se oli kyllä paras mun mielestä ehdottomasti. Se oli kyllä... Ehdottomasti paras. Se oli se hienoinkin, että mä odotin. Oli todella hieno, upea pakkaus. Se leivän sulki ja pussin sulki ja siinä se on kaikki hyvä. Että jos leivästä mennyt hukkaan, niin se voi käyttää sitä siihen. Mut hei, pääsiäispuvut on maistettu ja... Jep, oikein hyviä oli suurin osa. Mä kaikki, mä muistan, oliko mikään huono, mutta ihan hyviä oli. Kinteri oli paljon. Jostain syystä. Ei mitään. Menkää katsoa se Paulin video, jos jostain syystä ette ole kattonut. Kaikki kanavat pitää kyllä nähdä tässä näin ruudulla nyt. Me palataan seuraavalla videolla ja mennään ehkä syömään jotain oikeutta näitten suklaapupujen syönnin jälkeen. Jep, nyt tarvitaan vähän pikkusuolaa sitä. Niin oikeita pupua. Kuka tietää. Mutta nyt nähdään. Kiitos. Moi.